Heippa! Mä törmäsin semmoiseen videoon, missä 2 poikaa puhui aiheesta Raamattu versus tiede. Ja miten tavallaan kaikki on aluksi ollut Raamatussa ja myöhemmin tiede on sitä sitten alkanut todentamaan, että semmoinen vastakkainasettelu on periaatteessa ihan turhaa. Ja tässä on esimerkkejä. Samuelin ensimmäinen kirja 16.2.3. Tämä on vain yksi esimerkki tästä aiheesta. Kun paha henki Jumalalta tuli Saulin päälle, otti David kanteleen ja soitti kädellänsä. Niin Saul virvoitettiin ja tuli paremmaksi, ja paha henki läksi hänestä. Eli se musiikin vaikutus ihmiseen. Ja tiedehän on todennut, että musiikki auttaa muodostamaan dopamiinia ja tuo sitä hyvää olon tunnetta. Jahas, nyt mulla on yksi pallero lähtenyt täältä jostain välistä. Mikähän muuten jää pois. No sitten täällä on tää sananlaskut 14 ja 30. Tyytyväinen sydän on ruumiin elämä, mutta märkäluissa on kateuden kiihko. Ja täytyy sanoa, että se video oli englanniksi ja englanniksi ne oli vähän selkeämpiä ne Raamatun kohdat. Mutta tässäkin että tiede on todistanut, että tämmöinen kiitollinen mieli tai kiitollisuus lisää hyvinvointia. Jotenkin näin. Ja sitten oli sananlaskut 17 ja 22. Iloinen sydän virvoittaa ruumiin, mutta murheellinen henki kuivattaa luut. Nyt mä en muista. Tuo kuulostaa vähän samalle kuin tuo edellinen. Mut se oli niillä pojilla kyllä siinä eri tavalla. Mä voin laittaa sen linkin siihen videoon tuohon taas kommenttiin. Matteuksen evankeliumi 17.21. Mutta tätä lajia ei saa lähtemään ulos muulla kuin rukouksella ja paastolla. Ja tässä puhutaan niin kuin, parantumisesta, puhdistumisesta. Ja tiedehän on todistanut, että paasto tekee hyvää, auttaa solujen uusiutumisessa ja siinä autofagiassa, jolloin silloin myös keho paranee. Ja Paavalin kirje roomalaisille 12 ja 2. Ja älkää muodostautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Ja tässä on sitten se, että viitattiin niin kuin neuroplastisuuteen, eli muuta ensin mieli ja sen jälkeen sun elämä muuttuu. Niin sen pystyy sitten yhdistämään esimerkiksi tähän kohtaan. Ja mä oon muutenkin tätä miettinyt, kun itse on kiinnostanut niin kuin NS-totuus. Ja mitä enemmän tavallaan sitä kaiveli, niin sitten vastassa olikin Jeesus ja Raamattu. Eli se on se niin kuin alkuperäinen totuus.